Hei ja tervetuloa uuden videon pariin. Tässä videossa me ennustetaan näiden kisojen lohkovaihe. Tai veikkaus näiden lohkovaiheesta. Ehkä pelataan Sveitsissä. Alkaa tänään ja valitettavasti nyt tekee tätä videoa aikaisemmin, kun en mä muistanut. Tai ei ollut aikaa. Mitä? Aloitetaan. Eli A-lohko, jossa pelaa Sveitsi, Norja, Islanti ja Suomi. Mennään aina nelossijasta ylöspäin. Eli neljänneksi sijoittuu Islanti. Ikävä kyllä. Käydään katsomassa Islannin kokoonpanoa. Islannin kokoonpanossa luvussa Birgisdottir Maanella, vastuksessa Natasha Anasi, Gudni Arnadottir, Heidarsdottir, Sigurdardottir ja Vikkosdottir. Keskellä Arnadottir, Arnholdsdottir, Halldórsdottir, Johansdottir, Tygvadottir, Vilhelmsdottir ja Lille Chalmers. Keskellä hyökkäyksessä Augustsdottir, Eriksdottir ja Sandra Jessen ja Jordsdottir. Hän on tämän 57-vuotias Halldórsson. Hän jos katsoo tätä kokoonpanoa, niin varmasti meistä löytyy Ruotsissa pelaavaa. Nyt vähän vieraampaa Norja joukkueessa. Ruotsissa Saksaa, Hollantia, Saksaa ja muutama paljon Saksaa ja Ruotsia ja Norjaa. Ainoastaan hyökkäyksessä Linn Eriksdottir pelaa Englannissa Leicesterin riveissä. Mutta aika paljon Ruotsi, Saksa, Norja akselilla pelaavia pelaajia. Pari kappaletta Bayern Münchenin pelaajia. Puolustaja Viggorsdottir sekä keskipelaaja Williamsdottir pelaavat siellä Bayern Münchenin riveissä, mutta tästä sitten nopeasti seuraavan sijan parin eli sija 3A-lohkossa. Siitä taistelee mielestäni kaksi, jonka Suomi ja isäntämaa Sveitsi. Ja ikävä, siinä on pakko todeta, että se on Suomi, joka sinne päätyy siellä 3. Ja meillä ja ilmoittu sanoa tästä vain, ja teen tämän vain siksi sen perusteella, kun naisten kansallisliigassa Suomi alisuoritti. Mutta mennään sitten kokoonpanoon katsomaan Suomi. Laajavahdit Tilja-Riikka Korpela, Anna Tamminen. Puolustuksessa Emma Koivisto, Natalia Kuikka, Lea Lehtola, Eeva Nyström ja Joanna Nynnilä. Sitten keskikentällä häiri Olga Ahtinen, Vilma Koivisto, Katariina Kosola, Emmi Sirens, Oona Sireen, Evelina Summanen ja Liia Öling. Hyökkäyksessä Adelina Ögman, Sanni Franssi, Heidi Kollanen, Jutta Rantala, Linda Salström ja Oona Sevenius ja Ajalanta ja Markus Saloranta, jonka ikä on jostain syystä tuntematon ikä. Jostain se pystyisi selittämään.
Mutta tässä katsotaan kokoonpanoa, niin on paljon Ruotsia, Norja pelaajia. Englannissa pelaa paljon. Muutama yksittäinen. Ja sitten yksittäisiä tuolta Italian ja Espanjan liigoistakin löytyy. Mutta suurin osa pelaa joko Norjassa, Ruotsissa tai Englannissa. Englannissa pääsarjassa pelaavia pelaajia on 1, 2, 3, 4, 5, 7 pelaajaa pelaa Englannin pääsarjaa. Meidän Suomen joukkueesta. Mutta sitten edetään siellä 2, johon sijoittuu isäntämaa Sveitsi ja Sveitsin kokoonpano näissä tämän kotikisoissa on maalilla Elvira Herzog ja Livia Peng, puolustuksessa Luna Bühler, Viola Kaligaris, Grnogorevich, Noelle Maric ja Julia Stierli, Noemi Ivelli, Alisa Lehmann, Sandrine Mauron, Koumba Suu, Smilla Valotto, Riola Ximaili. Yksi Alia Pilgrim, Gerald Rittler, Nadine Riesen, Schertenleib, Merja Terschon, päivätä ruotsalainen Pia Sundhag, 65 vuotta. Että tässä kun katsoo tätä kokoonpanoa, niin vaihtelee ympäri monessa liikassa pelaavia pelaajia. Löytyy Englannista, Saksasta, Italiasta, sitten Espanjaa ja Ruotsia ja kotimaan liigaa. Englannista pelaa 1, 2, 3, 3 Englannissa. Saksassa 1, 2, 3, 4, 5 pelaa Saksassa. Italiassa sitten 1, 2, 3. 3 kanssa Italiassa. Mutta sitten totta kai sijalle 1 sijoittuu Norja. Norjan kokoonpano on seuraavan muinen. Maalilla Fiskerstrand, Aurora Mikkalsen, puolustuksessa Guro Bergsvand, Mathilda Harviken, Marit Lund, Maren Mield, Emily Woldvik, keskeyttäpelaajat Thea Bjede, Riisa Wildbue, Ingrid Engen, Sinja Gaupset, Tuva Hansen, Celine Nildhusoi, Justin Kjelland, Leon Hartsen, Lisa Nalsund, Guro Reitten, hyökkäjät Caroline Graham, Ada Hegerberg, Synne Jensen, Katriina Seivik, Elisabeth Terland, päivältä 42 vuotta englantilainen Gemma Granger. Näissä kun katsoo, niin paljon löytyy Espanjaa ja Italiaa ja Portugalia ja Saksaa. Ja muutamia englantilaisiakin. Englannissa paljon manupelaaja Elisabeth Treland, keskikenttäpelaaja Lisa Nalsund ja Celine Nidhosoi ovat Maunun miehiä. Sitten Arsenaalistakin löytyy Leon Hartsenia ja muutamia muita, paljon Saksaa ja muuta. Muutama yksittäinen kotimaan liigan eli monen liigan pelaajakin täältä löytyy kokoonpanosta mukana.
Mutta siirrytään tästä sitten kohti B-lohkoa, jossa pelaa Espanja. On kova lohko, kun joukkueet mukana on Espanja, Portugali, Italia ja Belgia. Minulla on veikkaus, että neljänneksi sijoittuu Belgian joukkue. Valitettavasti se on näin, että Belgian joukkue sijoittuu neljänneksi ennustuksessani. Maailmanvahdit Lisa Lichtfuß, puolustajat Janis Cayman, Laura Delous, Sari Keys, Jania Mertens, Davina Fildiens ja Amber Tysiak. Keskikentällä häiriöt Jasina Bloom, Maria Detroyer, Kassan Misipo, Sharon Tillings ja Van Haevermaid. Hyökkäyksessä Tine de Kaigni, Elina Hunt, Hannah Erlings, Jill Janssens, Abdullahi Tolba, Van Kerkhoven, Sarah Winants, Tessa Wulaert ja valmentaja isäntänäinen Gunnarsdottir. Hänet 8 B. Aika paljon kotimaan Belgian liigan pelaajia, muutamia Hollannin ja Saksan Italian pelaajia oikeastaan. Ja muutama Englannissa liigassa pelaava löytyy Belgian kokoonpanosta. Mutta siirrytään pikkuhiljaa eteenpäin. Kolmos sijan taistelee Portugali ja Italia. Mä veikkaan, että Portugal nappaa kolmossijan valitettavan vasti. Portugalin kokoonpanossa aina Patricia Morais ja Pereira Teixeira. Puolustuksessa Katarina Amado, Coralie Costa, Diana Gomez, Joana Marshall sekä Anna Seika. Keskikentällä heidät Andrea Faria, Andrea Jacinto, Sacom de Silva, Kika Nazaret, Andrea Norton, Fatima Pinto, Tatiana Pinto. Hyökkääjät Ana Borges, Ana Capeta, Encarnação, Diana Silva, Jessica Silva ja Susa Alves. Huomioon arvoista on, että Portugalin joukkueesta 5 pelaa seurajoukkuetasolla Sportingin Sportingin joukkueessa ja sen lisäksi yhteensä 11 pelaajaa pelaa Portugalin liigassa. Ja sen lisäksi 12 ja 5 pelaa vielä kaikilla, myös 5 pelaa Benficassa. On kovaa suorittamista. Se voi olla koitua eduksi, että on paljon saman joukkueen samalla joukkuetta edustavia pelaajia, mutta en kuitenkaan tasollisesti usko, että he voittavat tai pääsevät edes puolustuspeleihin. Mutta ei sitä koskaan tiedä. Sijalle 2 sijoittuu Italia, jonka kokoonpano on seuraavanlainen. Laura Giuliani, puolustajat Lisa Botin, Di Guglielmo,
Martina Lensini, Elena Linari ja Cecilia Salavai. Kentällä häirivät Ariana Caruso, Manuela Giuliano, Giada Greikki, Emma Severini. Hyökkäyksessä Chiara Pekkari, Barbadonna Bonansea, Michele Cambiaghi, Sofia Cantore, Cristiana Girelli ja Martina Piemonte. Valmentaja 46-vuotias italialainen Andrea Soncini. Suurin osa pelaa, käytännössä kaikki on Portugalin pelaajia, Italian liigan pelaajia. Pois lukien aiemmin edustava keskittyvä Ariana Caruso. Ja sitten jotain joukkoja taas tuo hyökkää Sofia Cantore. Mutta muuten kaikki pelaa ja se koituu hyödyksi. Aika paljon Juventuksen ja Roman pelaajia on joukkueessa. Sitten B-lohkon voittajajoukkue on harjoittava maailmanmestari Espanja. Jonka kokoonpano seuraavallinen mailla Katakol puolustuksessa Lopez Alexandri, Ona Batlle, Olga Carmona, Jana Fernandez, Maria Mendes, Lea Uahabi ja Irene Paredes. Keskellä Aitana Bombati, Patricia Guijaro, Vicky Lopez ja Alexia Putellas. Hyökkäyksessä Maria Caldentei, Cordoba Garcia, Rodrigo González, Salma Paralluelo, Alba Redondo ja joku Del Castillo. Päivän 43-vuotias espanjalainen Tommy Montserrat. Suurin osa joukkueen pelaajista on huippuseuroista Espanjasta, Ranskasta ja Englannin liigoista. Muutama muualta maailmasta. Mutta siirrytään sitten lohkon pariin, eli C-lohkoissa pelaa Puola, Ruotsi, Tanska ja Saksa. Ja ennustan, että C-lohkon jää Puola, jonka kokoonpano on seuraava. Maalilla Kinga Semik, puolustuksessa Paulina Dudek, Tanja Pavolek, Viakovska, Olivia Vos ja Viktoria Tsieniewska. Ja sitten pelaa Adriana Achinska, Kayla Adamek, Martina Brodzic ja Grabowska. Nadia Gretsmian, Sylvia Matisik, Klaudia Slovinska, Emilia Symska. Hyökkää Klaudia Jedlinska, Evelina Kamczyk, Milena Kokos, Natalia Padilla, Eva Pachor ja Zawistovska. Ja päivällä 31-vuotias puolalainen Nina Patalon. Aika paljon Saksan sekä kotimaisen liigan pelaajia löytyy joukkueesta. Ja Sveitsin liigakin pelaa nämä paikkojen pelaajat. Kolmanneksi sijoittuu tiukasti taistelee Tanska ja Ruotsi. Tanska sitten lopulta kolmannen sijan valitettavasti tulee nappaamaan. Kokoonpano Ostergaard, puolustaja Stein Ballissager, Emma Ferge, Sarah Holmgard, Isabella Obaze, Thogersen, Janni Thomsen, Katrin Veije, keskittyvät Sophie Bredgaard, Pernille Harder, Josefin Hasbu, Katrin Kühn, Emma Snell ja Truelskaard.
Sinja Bruun, Vangsgaard. Sitten päivätä 50-vuotias ruotsalainen Andrei Jäglerz. Monen osa pelaajista on Italian, muutama Saksan ja muutama Englannin ja Espanjan rikoski pelaava. Löytyy kokoonpanosta. Mennään reippaasti sitten kakkossiaan. Mielessä veikka ennustuksessani Ruotsi. Ja Ruotsin kokoonpano on seuraavanlainen. Jennifer Falk maalilla, puolustajat Jonna Andersson, Natalie Björn, Magdalena Eriksson, Hanna Ludvigs, Amanda Nielden ja Linda Sembrand. Keskentävä Filippa Angeldal, Hanna Bennison, Madeleine Janotgi, Henry Ritting, Kosover Ashlani, Blacksteinius, Blomqvist, Sofia Jakobsson, Fridolin Rolfö ja Ulve Julia Giotti. Päätään 65-vuotias ruotsalainen Peter Gerhardsson. Jotain sellaista. Paljon Italian, Saksan, Englannin ja Espanjan liikoissa pelaavia pelaajia löytyy kokoonpanosta. Ja se lohko tulee voittamaan Saksa. Seuraavanlaisella kokoonpanolla. Ann-Katrin Berger, Stina Johannes Maalahteen. Puolustuksen Gilja Gwyn, Katarina Hedrich, Sarah Linder. Kesken Huli Brand, Clara Bühl, Sydney Luman ja Nina Ming. Sjö Knusken ja Elisa Sens. Hyökkäyksessä Laura Freigen ja Lea Schiller. Valmentaja 52-vuotias Christine Arnold-Pick. Suurin osa on Saksan. Käytännössä kaikki on saksalaisia. Tai Saksassa pelaavia. Seurajoukkotasolla pelaajia. Siirrytään viimeiseen lohkoon, eli D-lohkoon, jossa pelaa Ranska, Hollanti, Englanti, Wales. Mulla sijalle 4 sijoittuu Wales. Selkeästi. Pelaajat maailmanvoittaja Olivia Clark ja Middleton. Puolustajat Gemma Evans, Kathleen Lewis, Kathleen Joel, Rhiannon Roberts ja Lily Woodham. Keskentäpelaajat Charlotte Estokurt, Jessica Fishluk, Hoshi Green, Alice Gifts, Gail Holland, Elise Hughes, Angharad James, Carrie Jones, Hayley Ladd, Raquel Rowe. Hyökkäyksessä Kayleigh Barton, Hannah Kane, Fiona Morgan ja Ella Powell. Ja päivänä kanalainen 43-vuotias Ryan Wilkinson. Joo. Käytännössä kaikki pelaa Englannissa. Sijalle 3 ennustan sijoittuvan Hollanti. Hollanti sijoittuu sijalle 3. Valitettavasti. Kokoonpano on Liz Kopp, Van Domslaar ja Danielle de Jong maailmalla. Puolustuksessa Kerstin Kaspia, Parry, Caitlin
Dijkstra, Dominik Jansen ja Lynn Wilms. Keskittäpelät Berenstein, Egurola, Jackie Groenen, Wyke Kaptein, Victoria Peluva, Sherida Spites ja Van de Donk. Hyökkäyksessä Esme Brooks, Casey Grant, Lena Tranchel, Romy Loister, Viviane Miedema ja Katja Snuis. Päivätellä 62-vuotias hollantilainen Andries Jonker. Suurin osa on Englannin, Saksan karjoissa pelaavia pelaajia. Siirrytään kakkossijaan, jonka nappaa Ranska. Ranskan kokoonpano on seuraavanlainen. Maalin Pierre Piroud, Constance Picaud maalilla. Puolustuksessa Selma Pasha, Elisa de Almeida, Sakina Scarso, Mele Lacrar, Grietge Mbok ja Tjeniaba Hamur. Keskikentällä Cascarino, Grace Giorgo ja Sandy Nicoletti. Hyökkäyksessä Sandy Baltimore, Kadidiatu Diani ja Kotuto. Päivätään 55 Bonardi ja Laurent Bonardi. Suurin osa on joko on PSG:n pelaajia. Niitä on joukkueessa 5 kappaletta. Ja sitten elohkun voittaja Englanti. Englanti voittaa C-lohkon kokoonpanossa Hannah Hampton, puolustajat Lucy Browns, Jessica Carter, Nyam Charles, Alex Greenwood, Maya Letizier, Leah Williamson, Ruben Grace Clinton, Ella Ann Tooney, Keira Walsh, hyökkäjät Beaver, Lauren Hemp, Lauren James, Chloe Kelly, Bethany Mead, Jessica Park, Alicia Russo ja Georgia Stanway. Ja päivätään hollantilainen 55-vuotias Sarino Wiikeman. Suurin osa pelaa Englannin sarjissa ja Manussakin pelaa 1, 2, 3 kappaletta ja muuta paljon pelaajia. Mutta tässä oli nämä meidän läpilohkot. A-lohkossa 4 sijoittui Islanti, 3 Suomi ja lohkoon pääsevät Sveitsi ja Norja. B-lohkossa Belgia ja Portugali jää lohkoon ja Italia ja Espanja jatkaa. C-lohkossa Puola ja Tanska jää lohkoon ja Ruotsi ja Saksa jatkaa. Ja D-lohkossa Wales ja Hollanti jää lohkoon ja Ranska ja Englanti jatkaa. Tässä oli nämä. Me palaamme asiaan tulevissa videoissa. Moikka!